Arvoisa rouva puhemies, äärioikeisto on uhka demokratialle ja vapaalle yhteiskunnalle. Äärioikeiston ruokkima vihapuhe, se ruokkii rasismia ja tekee siitä arkipäiväistä. Mitä enemmän annamme tilaa vihalle ja vihapuheelle, sitä todennäköisemmin se johtaa myös syrjivään käytökseen ja väkivallan tekoihin. Olemme nähneet, että sanat usein johtavat tekoihin. Parhaillaan Suomessa on käynnissä oikeudenkäynti, jossa äärioikeistolaista toimijaa epäillään pääministerin murhan suunnittelusta. Tämä on se uhka, joka äärioikeisto on. Äärioikeisto saa voimansa pelosta ja osattomuuden kokemuksesta. Pelko on tunteista voimakkaimpia, ja tätä äärioikeisto käyttää häikäilemättä hyväkseen. Kun olet huolissasi omasta pärjäämisestäsi, tarjoaa äärioikeisto sinulle helpon syyllisen ahdinkoosi, ja yleensä syntipukiksi kelpaa eri värinen ihminen. Me emme saa antaa äärioikeiston vihapuheen hiljentää meitä. Nyt on se hetki historiassa, jolloin meidän on uskallettava puolustaa arvojamme, vapautta, demokratiaa ja jakamatonta ihmisarvoa. Hiljaa oleminen ei ole neutraali vaihtoehto, koska kuten Martin Luther King sanoi, pahinta ei ole pahojen ihmisten pahuus, vaan hyvien ihmisten hiljaisuus. Kiitos.